Moi, mun nimi on Petski Teffelgren. Mä oon tämän paikan omistaja ja toimitusjohtaja. Petski Teffelgren puhelimessa. Ei, et keskeyttänyt mitään tärkeää. Joo. Juu. Hyvät työntekijät. Tervehdin teitä lämpimästi tässä tärkeässä työpaikkakokouksessa, jossa käsittelemme laturien pakkausprosessin iteratiivisia yksityiskohtia ja niihin liittyviä standardoituja menettelytapoja, joiden parissa työskentelemme joka päivä. Lähestyvä Millennium tuo mukana joitakin muutoksia, joita haluan käydä kanssanne tarkasti läpi. Hyvät työntekijät, tänään käsittelemme innostavaa, mutta samalla myös vakavaa aihetta. Yrityksemme myynnin kasvua ja siihen liittyviä riskejä tässä Millennium-aikakauden teknologiakentässä. Tiedän, että me kaikki olemme seuranneet myyntilukujen nousua suurella mielenkiinnolla ja on paikallaan pysähtyä pohtimaan, mitä tämä kasvu tarkoittaa meille jokaiselle. Hyvät työntekijät, tänään meillä on tärkeä tilaisuus kokoontua keskustelemaan myyntimme kasvusta ja siihen liittyvistä hallinnollisista aspekteista. 90-luvun loppu on ollut meille suotuisa aikaa ja näemme selvää myynnin nousua kvartaali toisensa jälkeen. On kuitenkin tärkeää, että tarkastelemme tätä kasvua kriittisesti ja johdonmukaisesti, jotta voimme navigoida siihen liittyvät mahdolliset riskit asianmukaisella vakavuudella. Aloitamme keskustelemalla pakkauksessa käytettävistä materiaaleista. Haluan painottaa, kuinka tärkeää on käyttää sekä uudistettuja että kierrätettäviä materiaaleja laatikoinnissa. Tämä auttaa meitä täyttämään nykyiset ympäristövaatimukset. Jokainen pahvi- ja muovikomponentti tulee luonnollisesti tarkastella huolellisesti sekä ennen että jälkeen niiden käytön. Haluan jakaa kanssanne yksityiskohtaista dataa viimeisimpien kvartaalien myyntitilastoista. Tarkasteltaessa ensimmäisen ja toisen kvartaalin numerisia tietoja, jotka ovat nähtävillä edessäni olevassa kaaviossa, havaitsemme selkeän nousujohteisen trendin. Tämä on luonnollisesti ilonaihe, mutta kuten voitte arvata, siihen liittyy myös huomioitavia tekijöitä. Haluan kiinnittää huomionne yksityiskohtaisiin myyntilukuihin, jotka näkyvät tässä esittämässäni monimutkaisessa kaaviossa. Kuten näette, kasvua on tapahtunut erityisesti segmentti 3. ja 4., mikä on vaatinut lisäyksiä tuotantolinjoilla. Tämä on tarkoittanut lisääntynyttä koordinaatiota erityisesti pakkausvaiheessa, mikä on kirjattu teille erillisessä prosessidokumentaatiossa. Joo. Vaikka niin. Joo, tehdään sillä. Tämä yritys toimii ICT-alalla ja me ollaan tosi tärkeä osa ICT-ketjua. Käsittelemme seuraavaksi myynnin kasvuun liittyviä operatiivisia riskejä. Jokainen lisäys tuotantotiloissamme on tarkkaan laskettu, mutta se tuo mukanaan mahdollisuuden laatu- ja toimitusaikaongelmiin. Osa teistä on jo osallistunut yksityiskohtaisiin palaverikutsuihin, joissa olemme käsitelleet riskienhallintamalleja. Pakkaamme varustelaturit Futufonille, joka on televiestinnän johtava yritys. Petski Teffelgren puhelimessa. Juu, minä koitin soittaa teille Kiveksessä luomi. Joo. Hyvä. Kyllä. Seuraava käsiteltävä asia on varsinaisen pakkausprosessin vaiheistus. Tämä prosessi jakautuu 3 erilliseen osioon. Valmistelu, pakkaus ja viimeistely. On elintärkeää, että noudatamme tarkasti laadittuja työohjeita varmistaaksemme jokaisen valmistus- ja pakkausvaiheen täydellisen standardisoinnin. Tämä auttaa meitä ylläpitämään niin sanottua virheettömyyttä, joka on meille mieletön tavoite. Siirryn nyt käsittelemään kasvun mukana tulevia operatiivisia riskejä. On tärkeää mainita, että kasvun myötä syntyy paineita tuotannon kapasiteetille ja logistiikan aikatauluille. Jokainen tuotteen pakkaamis- ja kuljetusvaihe on koetuksella, joten on välttämätöntä noudattaa tarkasti riskinhallinnan ohjenuoria, jotka toimitettiin viime kuun raportissa. Elementti, johon meidän tulee kiinnittää huomiota, on sisäisen viestinnän tehostaminen osastojen välillä. Myynnin kasvun myötä odotamme enemmän tiedonkulkua logististen ketjujen vetäjiltä. Tästä syystä olen aiemmin tänä vuonna ohjeistanut päivittämään viestintäprotokollat, mikä näkyy teille toimitetuissa kuukausittaisissa raporttikatsauksissa. Juu, tarvitaan lisää noita varastointilaatikoita ja sitten tilattaisiin vielä lähetys noita latureita. Lisäksi haluan nostaa esiin varastointiprosessin tärkeyden. Laturien asianmukainen sijoittelu varastoon on erityisen tärkeää, sillä se optimoi tilankäytön ja helpottaa tuotteiden löytymistä ja lähettämistä asiakkaillemme. Tämän ohjeistuksen läpikäynti on suotavaa, jotta teillä on ajantasainen ymmärrys käytännöistä. Tsemppiä tiimi!
Te olette korvaamaton osa matkapuhelinviestintää. Seuraavaksi käsittelemme henkilöstöresurssien hallintaa. Myynnin kasvu edellyttää, että tarkastelemme henkilöstöpyramidiamme. Olemme määritelleet 3 keskeistä rekrytoinnin keinoa, jotka auttavat meitä varautumaan tarpeelliseen resurssien lisäykseen. Tästä saatte dokumentin, joka käsittelee yksityiskohtaisesti työntekijöiden rotaatiojärjestelmäpäivityksiä. Siksi käytämme vain parhaita, koska laadun on täytettävä Futufonin standardit. Haluan muistuttaa kaikkia siitä, kuinka tärkeää on jatkuva palaute. Teidän palautteenne on korvaamatonta prosessien hienosäätämiselle, jotta voimme edelleen parantaa toimintojamme päivä päivältä. Kasvavana yrityksenä meillä on aina avoimia työpaikkoja. Kerro nyt jotain sinusta. Keskittäisin huomionne analyyttiseen seurantaan, jota edellytämme kaikilta osastoilta. Tämän ansiosta pystymme kiinnittämään huomiota mahdollisiin poikkeamiin ja tarvittaessa mukauttamaan strategiamme. Palaan tässä yhteydessä viikoittaiseen KPI-raporttiin, jonka jakoon tulee osallistua aktiivisesti. Muistuttaisin kaikkia asiakaspalautteen tärkeydestä. Vaikka asiakaspalautemekanismi on meille tuttu, korostaisin, että se on tärkeä indikaattori, joka auttaa meitä näkemään, missä kohtaa prosessia voimme kehittää tehokkuuttamme jatkuvan kasvun aikana. Petski Teffelgren puhelimessa. No hei, minkälaisesta sähkösopimusta te tarjoatte? Okei, joo, kertokaa toki lisää, ei minulla mikään kiire tässä ole. Kiitän teitä kaikkia huomiostanne ja sitoutumisestanne näihin pieneltä kuulostaviin, mutta merkittäviin yksityiskohtiin. Yhteistyöllämme voimme varmistaa, että myyntimme kasvu realisoituu laadukkaaksi ja kestäväksi kehitykseksi yrityksellemme. Toivotan kaikille tuottoisaa ja järjestelmällistä työpäivää. Petski Teffelgren puhelimessa. No morjesta, Seppo. Ei tässä taaskaan mitään kiirettä ole. Kato, ei ihmisellä ole kiirettä kuin kuolema. Joo. Niin, kuule, sitä yritin soittaa sulle tuossa aikaisemmin, kun ootko kuullut huhua, että joku haaveilee, että puhelinta ladattaisiin langattomasti? Niin, ihan hullu juttu. No sitä minäkin. Ei ne puhelimet nyt mitään sähköhammasharjoja ole. Niin, ei niitä nyt langattomasti. Joo, no sitä minäkin sanoin. Ja ei kuule, kyllä se on niin, että kyllä näitä latureita pakataan vielä vuosikaudet. Kyllä. Joo, rauhoitellaan vaan ihmisiä sitten. No niin, ei muuta. Palataan, se on moro. Kiitän teitä kaikkia siitä, että olette pysyneet kanssani tämän läpikäynnin ajan. Jatketaan yhteisellä panoksella kohti korkealaatuista laturien pakkausta. Toivotan teille kaikille tehokasta ja onnistunutta työpäivää. No joo, vähän tuollaista osasin odottaa. Joka tapauksessa näytän sinulle työn. Haluan kiittää teitä siitä, että omistauduitte tämän puheen keskittymiseen. Yhteistyöllämme voimme hallita kasvumme tuomat haasteet. Jatketaan siis työtä samalla antaumuksella. Kiitos ajastanne ja ahkeruudestanne. Toivotan kaikille työntäyteistä ja järjestelmällistä loppupäivää. Okei, mennään pakkaamoon. Petski Teffelgren puhelimessa. Ollila, moro, mitä mies? No kiva kuulla. Kyllä, kun business kulkee hienosti ja rahaa tulee. Vähän vaivaa itsellä ja paljon työtä työntekijöille. Joo, just näin. No kyllä. Kovaa hommaa. Perkelee kovia poikia ja tyttöjä, juu. Nonni, hyvä juttu ja ei muuta kuin soitellaan. Joo, morjesta Seppo. Kuule, se Salon rekka on edelleen jossain matkalla. Soititko sä sinne huolintaliikkeeseen? Meillä on kohta linja seisomassa, jos niitä muovilokerikkoja ei saada laitettua koneeseen. Ei se ei käy selitykseksi, että on liukasta. Soita niille uudestaan ja sano, että jos ne lokerikot ei ole täällä iltapäivään mennessä, niin me katsotaan sitten ensi vuoden sopimukset uusiksi. Tässä tahdissa me ei ikinä saavuteta niitä tilausmääriä. No joo, se on moro. Täältä noudat varastolaatikon pahvit. Petski Teffelgren puhelimessa. Joo, soitteli siitä investointilainasta. No, meidän täytyy saada se toinen automaatiolinja pystyyn ennen ensi vuoden tammikuuta. Kysyntä on nyt ollut sellaista, ettei tässä enää käsipeli riitä millään. Niin, ne on niitä uusia malleja, tiedäthän. Pienempiä ja kevyempiä. Kyllä, vakuudet on kunnossa ja tilauskirjahan näyttää siltä, että jokaisella suomalaisella on kohti 2 kännykkää taskussa. Soitellaanko papereista vaikka iltapäivällä? Hienoa, kuulemisiin. Okei, mennään eteenpäin. Kun varastolaatikko on täynnä,
Se viedään tälle kuormalavalle. Yes, hello? Yes, this is Steffel in the phone. Listen, we have a problem with the latest batch of components. Yes, the quality is not what we agreed. We cannot ship this to our main customer. No, almost good is not enough for them. I need you to guarantee that the next shipment is 100% up to spec. Or we have to look for another supplier, yes. Thank you. Bye. Petski Teffelgren puhelimessa. Kyllä, ehdin puhumaan. Joo, kato, kuulin huhua, että kilpailija on tuomassa markkinoille sellaista puolet pienempään kokoista pakkausta kuin meidän nykyinen. Onko tästä mitään kättä pidempää? Niin kato, meidän täytyy nyt puristaa tuotekehityksestä sit kaikki irti. Jos ne saa sen muovikuorikon pienennettyä ennen meitä, niin me ollaan helisemässä. Pistähän pojat vauhtiin siellä labran puolella. Ja hei, näytetään sit se proto isoille herroille, vaikka se ei ihan valmis olisikaan. Niin kato, ulkonäkö ratkaisee nyt. Noniin, palataan asiaan. Moro! Okei, seuraava asia. No hei kulta. Joo, ehdin puhumaan ihan hyvin. On tässä sellaista rumpaa nyt päällä, että et uskokkaan. Hei kuule, tänään venähtää työpäivä aika myöhään, mutta syötäisikö viikonloppuna jotain hyvää? Joo, ja lupaa laittaa puhelimen äänettömälle. Sunnuntai-illaksi ainakin. Joo, lupaan. Nähdään kohta. Pusi pusi. Täältä noudat tuotteen tuotepakkauksen pahvit. Laturilaatikot. No heippa kulta. Joo, kyllä mä pystyn puhumaan. Ei oo mitään kiireellistä. Joo, hei kuule. Mä sellaista tuossa yritin sulla aikaisemmin soittaa, että meillä on se lomamatka sinne Kittilään, niin pitäisikö kuitenkin vaihtaa se vielä johonkin muuhun? Kittilässä on jumankauta yli 51 astetta pakkasta. Joo, siellä on kovimmat pakkaset mitattu nyt. Niin mietin, että jos mentäisikin Lanzarotelle, niin ajattele. Siellä laitat vähän piksua päälle ja sitten mä voin odotella siellä allaspaarissa. Niin, joo. Viittitkö katsoa, että onko mun noi sandaalit ja valkoiset tennissukat sekä toi nahkainen vyölaukku jossain saatavilla? Niin. No jos viittit ettei. Mut jutellaan hei paremmin, kun mä tuun kotiin. Kiva. Moi. Pusi. Ohjekirjalaatikot. No morjesta Seppo. Joo, pystyy puhumaan. Ei ole mikään kiire. Ei kuule, mä yritin soittaa sulle aikaisemmin sellaisesta, kun jumankauta Oulussa on nyt ollut energiakriisi. No siellä on voimaloissa otettu varajärjestelmiäkin jo käyttöön. Ja siitä mä rupesinkin miettimään, että oiskohan ne meidän labran pojat kehittää sellaisen varajärjestelmän meidän latureille, jotta ihmiset pystyy lataamaan puhelimensa siitä varajärjestelmästä. Niin kato. Ja sit voitaisiin myöhemmin miettiä, että jos pitäisikin pakata vielä niiden varajärjestelmien latureita. Niin kato, business. Joo, mutta pistä miettimään. Joo, palata tähän. Se on moro. Ja muovilokerikot. Seuraavaksi taittelet tuotepakkauksen. Ja asetat laturin ja ohjekirjan sisälle muovilokerikkoon. Laitat muovilokerikon sisälle tuotepakkaukseen ja sen jälkeen tuotepakkaus on valmis. Aseta sitten tuotepakkaus säilytyslaatikon sisään ja se on siinä. Mennään nyt toimistoon ja puhutaan käytännön asioista. Nykyaikaisena ICT-yrityksenä käytämme joustavia työaikoja. Työtä tehdään aamu 7 kello 5 iltapäivällä. Työaikasi on 8 tuntia vuorokaudessa valintasi mukaan. 8 tunnin työpäivääsi sisältyy lounastauko ja muut lyhyet tauot. Meillä ei ole täällä työpaikkaruokaa, joten sinun on tuotava omat evät. Valvomme tehokkuuttasi, joten laistaminen työnteosta ei ole vaihtoehto. Emme hyvitä ylimääräisiä tunteja palkkaasi, mutta voit saada vapaapäiviä ja lomia kertyneiden tuntien mukaan. Työajan seurantaan käytämme kellokonetta. Löydät sen pukuhuoneesta. Kun tulet töihin, lyöt itsesi sisään. Ja kun päätät päiväsi, lyöt ulos. Aktivoidaksesi leimauksen, näytät työntekijäkorttiasi. Koneella voit myös seurata kokonaistuntejasi. Jos sinulla on aikapankissasi plussaa 8 tuntia, voit ottaa vapaapäivän. Mutta toivon, että pääsisit silti tiistaisin töihin, koska meillä on säännöllinen työpaikkakokous.
Palkkasi on ilmoitettu työsopimuksessa, jonka voit lukea ennen allekirjoittamista. 2 viikon koeajan jälkeen saat palkankorotuksen. Luulen, että olen nyt käsitellyt kaiken. Tässä on työsopimuksesi, joten lue se ja allekirjoita, jos haluat tämän työn. Hieno juttu. Voit aloittaa heti maanantaina. Toivottavasti viihdyt. Ajattelinkin, että et ehkä ole motivoitunut tähän tehtävään. Mielestäni näin on parasta meille molemmille. Onnea jatkoon. Sua ei ole nähty lähiaikoina. Ei tarvitse tulla takaisin töihin. Oot erotettu. Moi. Olen tullut siihen tulokseen, että et ole tarpeeksi motivoitunut. Joten sun ei tarvitse tulla takaisin. Olet erotettu. Hyvästi. Sun työteho on ollut huono. Voit pitää tätä ensimmäisenä varoituksena. Ja skarppaa, hyvä mies. Me ollaan kuitenkin osa tulevaisuutta. Sun työteho ei ole parantunut yhtään huolimatta ensimmäisestä varoituksesta. Tämä on hei nyt toinen varoitus, ja 3. varoituksesta joudun erottamaan sut. Sulla on tekemättömiä työtunteja. Hoida hei sun työajan seuranta ajan tasalle, ja voit pitää tätä ensimmäisenä varoituksena. Ensimmäinen varoitus ei näköjään auttanut, vaan sulla on edelleen tekemättömiä työtunteja. Tämä on nyt hei toinen varoitus, ja 3. varoituksesta joudun erottamaan sut. Nyt tiimi otetaan liinia kehiin. Meidän iskulause on sitten, että 1 laturi kerrallaan kohti maailmanluokkaa. Ja sitten matkapuhelin-latureiden pakkauksessa niin meidän motto on, että tänään nopeammin ja paremmin ja siistimmin. Meidän missio on 0 virhettä, 0 turhaa liikettä, 0 odottamista ja 100% asiakastyytyväisyys. Siisti pöytä, siisti mieli on siisti tulos. Eli sort pois kaikki, mitä ei tarvita tässä työvaiheessa. Sitten on setin order, laturit, muovikuorikot ja laatikot aina samassa paikassa. Shine, puhdas pakkauspiste on vähemmän virheitä. Standardise, 1 paras tapa, jonka kaikki osaavat. Ja sustain, niin pidetään tämä yllä, vaikka olisi kiire, ja varsinkin silloin, pienet parannukset joka päivä. Tavoite on tällä viikolla, hei sitten, että säästetään 1 sekunti pakkauksessa, niin päivän lopussa me ollaan kuin uusi linja. Ja sitten kirjataan 3 ideaa per vuoro, ja testataan heti, ei sitten joskus. Muistakaa tiimi, maksimaalinen effortti prosessissa. Siihen päästään niin, että 1 on työmotivaatio kunnossa, sitten 2 otetaan tavoitekeskeisyys, ja 3 olette lojaaleja työpaikalle, ja 4 suorita, suorita ja suorita.